Terve kaikille. Vähän kerron itsestäni. Mun nimi on Niko Nousiainen. Ja mä oon julkisuudessa ollut sen jälkeen, kun mä oon osallistunut tuohon Big Brother TV-ohjelmaan. Ja siitä lähtien tehnyt sitten esiintymistyötä, muun muassa juontanut ja tehnyt promootiohommia ja tehnyt TV-ohjelmaa ja muuta. Mä näytän teille nyt vähän, mitä mun elämään, millä tavoin alkoholi siihen liittyy, mikä on mun kohtuullisuus. Ja vähän kerron mietteitäni muutenkin suomalaisten alkoholin käytöstä. Jälleen on kissaristieistä luvassa. Niitä nyt riittää tässä elämänvaiheessa. Ja huomenna on sitten yökerhon tämmönen avausmeininki. Ja mä oon siellä hostaamassa ystäväni Esko Eerikäisen kanssa. Joten kyllähän sitä kohtuullisesti pitää ottaa, että jaksaa huomenna töitä tehdä. Täällä valmistaudutaan iltaan. Me ollaan lähdössä ystävälle syömään pikkasen tapaksia ja ottaa maltillisesti viintä. Ja illalla sitten mennään katsoa drag queeneja. On käyty tapakset vetämässä ja muutama lasi viiniä totta kai seurustelun juomaksi. Tänne ollaan tultu ja odotellaan drag-finaalin alkamista. Se on mitä parasta viihdettä. Ja nämä on näitä tilaisuuksia, missä pitää katsoa tarkasti, että kuinka paljon sitä oikein juo, koska sitä tulee loputon määrä ja se on itsestä kiinni, että miten sitä haluaa oikein iltansa viettää. Kiusauksia on paljon. Katsotaan, jatketaan kohta. Yhden voi aina ottaa. Täällä vähän seurustelujuomaksi aion ihan muutaman ottaa, että jaksaa sitten jutella ihmisten kanssa. Sitä vartenhan tää on keksitty. Ihanaa! Noniin. Päästiin vihdoin ulos omasta kämpästä, ihan kuin olisi ollut vankina. Tässä sen näkee, mitä se juominen teettää. Puolet lauantaista on jo mennyt. Nyt mä vasta lähden ulos. Ei ole hirveen kiva. Mut kyllä riitti taas eilen toi baarissa pyöriminen ja juominen. Että se mikä on paha, niin näissä tilaisuuksissa, joihin on kutsuttu, niin niissä on kyllä juotavaa on. Sitä riittää. 5 vuotta sitten, kun ensimmäistä kertaa rupesi tulemaan noita kutsuja jonnekin, niin ei sitä kyllä hirveästi osannut katsoa tai varoa. Että tähän vaan vedettiin niin paljon kuin näpä vetää ja sen kyllä huomasi sitä aamulle. Nykyään ottaa sen vähän niin kuin seurustelujuomana, eli sinne mennään tapaamaan ystäviä ja pitämään hauskaa ja just kavereiden kanssa, niin kuin eilenkin oltiin. Huhhuh, viikonloppu takana. Ja maanantai. Viikon paras päivä. Hetkinen! Niin. Viikonloppu takana ja tosi vauhdikas, rankka sellainen. Nimittäin mä en pitkään aikaa oikein viikonloppuna ollut missään, mutta nyt olikin sitten perjantai ja lauantaina molempina päivinä sovittu menoa. Ja sen huomaa nyt sitten, kun arki koittaa, maanantai koittaa, kun et ei vaan niin kuin oikein meinaa lähteä. Et ihan kuin eläisi jossain kuplassa. Ei siinä kyllä hirveästi akkuja lataudu, kun käy tuolla ulkona hillumassa. Nyt on sitten, viikko alkaa tällaisissa merkeissä, joten voisin sitä vähän virkeämpikin olla. Mihin ollaan menossa? Turkuseen. Turkuseen? Mitä paikansa? Laivalla ollaan menossa. Me alettiin myöhästyä, mutta ei kuitenkaan. Yes, yes. Täällä mennään Iiron kanssa laivassa nimmariakotilaisuuteen ja voin kertoa, että täällä on jengi aika hyvissä, etten sanois. Onhan kello jo kuitenkin 10. Jotkut jo kaatuili ja osa on varmaan sammunut. Että tässä näkyy, kiteytyy se suomalainen juomakulttuuri oikein niin kuin toden teolla. Vau, onpa upea sää. Eilen oli kiireinen päivä. Illalla menin sitten katsomaan Jennifer Lopezin keikkaa. Menin keikalle autolla. Sieltä mentiin sinne jatkobileisiin vähän katsoa, että mikä meininki, onko porukkaa. Aina ei tarvi vetää Pohjanmaan kautta. Ja suosittelen myös kokeilemaan sitäkin, niin kuin itsekin olin eilen, että mä olin yökerhossa.
Mä join yhden oluen. Niin aamulla on kyllä pikkasen parempi olo, kuin se, että olisi tänne tappiin asti ja ihan reikä päässä. Niin kyllä on kiva kävellä täällä aamukävely. Tällä auringonpaisteessa, kun muuten se menisi sitten peiton alla.